Kasvuyritykset luovat tulevaisuuden Hämeen. Hämeen yrityspalveluista voit saada tukea yrityksesi investointeihin, kasvuun ja kansainvälistymiseen. Minä autan Kanta-Hämeessä ja Matti Päijät Hämeen puolella. Hämeen yrityspalveluiden kautta pääset käsiksi myös maaseudun yritystukiin. Lisäksi neuvomme sinua eteenpäin käyttöpääomatarpeissa, vientiluotto- ja takausasioissa tai energiainvestointeihin liittyen. Ja hei, kaikki palvelumme ovat maksuttomia. Ota rohkeasti yhteyttä Hämeen yrityspalveluihin tai meihin Team Finland-koordinaattoreihin. Etsitään yhdessä sopivin ratkaisu sinun tarpeisiisi liittyen.